Lippi. Make, tässä on tällainen haastattelu menossa, nyt menee videolla, kato tänne. Artistille tulee nainen ja Marika. Mitä se soita? Iso. Ne tulee kotoa. Vähän. Mitä meinasit soittaa tänään? Sen kerran pienen pojan, joka katsoi huolissaan, kuinka kaikki kansa kulkee. Säppelon toi sopua ja rauhaa. On hyvä keikka, hyvä keikka. Kansa kulkee, värit ottaa hän Nukkosen teki toivoen, että joka ainoa ihminen saisi nähdä itsensä kulkevan ja kuulla äänensä puhuvan, ja joka ainut ihminen huomasi, että kaljaa minäkin sain. Thank you very much.